No niin, ihan. Tässä oli Mikellä hyvä peli nyt, että alusta loppuun niin täti rohkeasti ja syötti hyville, kämmäin hyvin. Varma rystys, laissa oli mukavasti myös sinne. Kaikki puoli oli tosi hieno peli ja loppuun asti, niin veti rohkeasti loppuun. Ei ollut ihan tunnelma oli aika korkea tuossa lopussa, vähän jaloissa painoi ja on ties, että tärkeä toi kolmas kierrä saada kotiin. Mut silti niin veti niin rohkeasti ja hienosti, että niin paljon pelimiehen merkkejä tuossa pelissä.